Lupaus. Vahva, hauras, täynnä odotuksia, mutta surullisesti täynnä myös pettymyksiä. Lupaus on kauneimpia asioita, joihin meistä jokainen tukeutuu ja rakentaa tulevaisuutensa. Lupaus elämästä, lupaus tulevasta, lupaus rakkaudesta, lupaus rauhasta. Oli lupaus mikä tahansa, ne pitävät meidät kiinni toivossa, saavat meidät uskomaan ja jaksamaan, yrittämään ja ylittämään itsemme. Lehto on meidän lupauksemme. Alalla, jossa aikataulut usein venyvät ja budjetit paukkuvat, lehto on ainutlaatuinen lupaus. Lupaus talousohjatusta rakentamisesta, jossa kustannuslaskelmat ja aikataulut pitävät. Lupaus työn jäljestä, joka ylittää asiakkaiden odotukset. Vietämme valtaosan elämästämme sisätiloissa. Hyvin suunniteltu ja rakennettu tila vaikuttaa parantavasti elämänlaatuumme ja hyvinvointiimme. Lehto on tulevaisuuden rakentamisen edelläkävijä. Kyse on talousohjatusta rakentamisesta, jossa asiakas tietää ennalta tarkalleen, mikä on rakennuskohteen kokonaiskustannus. Hyödynnämme 3D-suunnittelua, modulointia ja automatisoitua omaa tehdastuotantoamme saavuttaaksemme kustannustehokkaan, täsmällisen tuotannon ja korkean asiakastyytyväisyyden. Meillä on asiakaslähtöisesti jokaiselle segmentille erikoistuneet ammattilaiset ja valmiit asiakasmallistot omakotialueesta suuriin liikekeskuksiin. Rakennamme tavalla, jossa lupaukseen sisältyy mahdollisimman vähän ikäviä yllätyksiä. Lehto on luotettava rakentaja tähän päivään, tämän päivän ihmisille. Tämä on Lehto, meidän lupauksemme.